Oikein hyvää iltaa, YouTube! Nyt olisi makutestin aika, mutta ei mikä tahansa makutesti, vaan keks marabuuta ja Watserin perinteinen kismet. Nämä on hyvin samankaltaisia, tai niin mulle on sanottu. Ja tota noin, niin mä haluan tehdä nyt tämmösen niinku face to face makutestin, että onko näissä sitten maussa eroja ja koostumuksessa sun muuta. Lähdetään ihan ensimmäisenä ruotsalaista keksiä maistamaan. Eli tämä on marapuun, ilmeisesti marapuun kismetti sitten. En tiedä kumpi on tullut aikaisemmin, en ottanut selvää. Mutta tämä näyttää ainakin heti hyvältä, kun mä avaan tämän, niin kuin näkyy, niin tuolla on tuommoinen niin kuin keksi, suklainen keksi. Mutta mä taidan avaa tämän väärinpäin, niin tuo on pohja. Joo, kyllä tässä on sitten tuo itse tavallaan niin kuin se päällinen. No, tässä keksissä ei näytä olevan niin kuin paloja, kun kismetissähän tunnetusti on tavallaan palat, mistä voi hyvin leikata. Tässä ei näytä sitä olevan. Laitetaan nämä vierekkäin. Avataan siis kummatkin. Nämä on huoneen lämpöisiä, mutta ei kuitenkaan sulja. Joo, erinäköinen on. Kyllä täällä kismetissäkin on samanlaista tuommoista pohjaa, mutta siinä näyttää olevan enemmän suklaata kuin tuossa keksissä. Otetaan sitä paremmin täältä esiin, niin nähdään ehkä paremmin täältä, mitä mä yritän sanoa. Näin. Ja kuten näkyy, niin eroja on hyvinkin paljon. Eli nämä on niinku tämmöistä keksisuklaata. Täällä on tämmöinen vohveli sisällä kummassakin. Mutta tuossa on noita kismetin tuommoinen väli tulee tuohon noin. Että siinä on aina tuommoinen pala. Ja se puuttuu tästä keksistä sitten kokonaan. Mutta nyt lähdetään maistamaan. Otetaan ensimmäisenä muuten kismettiä. On hyvää. Todella makeeta tää suklaa itsessään. Mä en ole ihan varma, että mitä toi tuolla, onko toi sisältäkin pelkästään suklaata vai onko siellä jotain semmoista vähän niinku pehmeämpää jotain semmoista sisälmystä, mut makea on. Nyt otetaan sitten heti keksi. On hyvä tämäkin, kyllä siis ihan äärettömän hyvä. Mutta tässä keksissä niin on enemmän tätä vohvelikeksiä täällä. Tai se niin kuin tulee enemmän esille kuin sitten taas tässä suomalaisessa kismetissä. Et ja nyt periaatteessa niin kuin, ja kyllä nämä itse asiassa ero maultaan tosi paljon koostumukselta myös, koska tämä näyttää tämä kismetti olevan vähän semmoinen pehmeämpi, makeempi. Kun tosiaan tämä on niinku hyvä, tällä voisi olla varmaan hyvä niinku kastaa kahvia tai kahvin kanssa ottaa enemmänkin kuin tämä, koska tämä on niin makea. Ja mä en yhtään sano, että kismetin makeus olisi huono juttu, se on hyvää. Mutta ei näitä hirveästi syö. Näitä voisi syödä jopa pari, jos olisi ihan pakko niinku peräkkäin, koska se ei iske se makeus tuolta niin äkkiä. Tää on vähän kovempi ja tämmönen rapeempi tosiaan, juu. Mutta hyvä on. Siis... Ja sit on vähän hassu, kun on tottunut tämmöisessä justiin kismetin takia, niin että olisi niitä paloja. Et kismetissä sä voin näyttää. On se vähän sulanut tuolta, joo. Elleipä meidän alla oleva kuvausvalo sulata sitä. No ei se, että hirveästi lämpöä tuu. Mut tällä niinku se vaan otetaan tästä, näin niinku kaikki tiedetään, niin... No nyt se ei hajonnut kyllä hienosti siitä kohtaa, mutta siis yleensä se siitä menee. No.
vähän isompi pala, joo. Mut kun tässä sitten ei ole semmoisia paloja ollenkaan. Katsotaan, miten se muuten menee rikki. Noho. No kyllä se irtos siitä, mut se kyllä hajoaakin herkästi. Et nyt mulla on tuossa pöytämatolla aika paljon muruja, mutta otan tämmönen iso pala kans kerralla. Kuiva on. Se on vähän niinku, nää kumpikaan ei sovi siihen, että ottais kerralla paljon, koska kismetti on liian makea ja tää on sit taas liian kuiva. Et semmosia sopivia pieniä haukkuja ottaa, niin pärjää vallan mainiosti. Hyvää. Tän idea oli vähän niinku se, että nää kilpailis jollakin tavalla keskenään minun suosiosta. Mut kun mä en nyt voi asettaa näitä niinku parempi, huonompi tai toisinpäin. Nämä on kummatkin todella hyviä. On niinku hyvät omat puolensa kummassakin. Ja kivasti huomaa niinku sen, että nämä on vähän niinku vastakohtia kuitenkin toiselle. Että tää on vähän tämmönen niinku rauhallisempi, keksisempi ja tää on sitten niinku makea versio. Et tota, yhtäläisyyksiä on vähän niinku tää, että nämä on suunnilleen saman kokoisia. Ja tota, niin, nämä on hyviä. Mä voin näille kummallekin ihan puhtaasti sanoa 5/5, että niillä sanoja saa kyllä, koska en mä niinku löydä sillä tavalla näistä mitään huonoa, että ne laskis, että sanoisin, että tää on liian makea, koska se kuuluu olla. Tämä on kismet ja tämä on keksi, ja keksiä täällä enemmän on, niin tota, tämän en tiedä. Niin kun nähdään, että siellä on noita suklaata, mä en tiedä miten se tarkentaa, mutta tota, tarkennas. No, ei sitten. Mutta tota, kyllä niissä on eroja sinänsä, et. No joo, näissä sulle pitää varmaan antaa kanssa tästä maisteesta. Mä en kyllä usko, että se tykkää kummastakaan, mut kyllä tää niinku, joo, 5/5 annan kummallekin ja kokeilkaa ihmeessä. Marapuulta muuten tuli, mikä innostikin mua ostamaan tätä keksiä, niin semmonen marapuun levy, siis suklaalevy, perinteisempi suklaalevy. Ja tota, siinä on nyt niinku semmosia pieniä paloja tätä keksiä, niin se on tosi hyvä. Tykkäsin siitä. Tavallaan niinku tota keksiä siellä on niinku seassa. Se on jepa. Mä en tiedä, onko Vatseri tehnyt semmoista Vatserin sinistä, jossa olisi kismettiä. Mut jäätelöhän on olemassa, että tota, se on kans hyvää. Et kyllä näitä löytyy variaatiot erilaisia, mut joo. Tämmönen veisto-veistesti tasapeli. Ei tässä muuta. Tähän.